No niin, moro vaan kaikille, se on Make täällä ja tällä videolla meillä olisi kujaa. Mä kysyin eilen kysymyksiä, niitä tuli oikeasti ihan ok verran. Sitten semmonen ilmoitusluontoinen asia, että Megaforce haaste videota huomenna tai ylihuomenna tai viikonloppuna. Ja vielä semmonen juttu, että 5 päivää niin tulee vuosi siitä, kun mä sain tän majan. Tän, missä mä nyt oon. Vuosi. Sitten koittakaa, jos ehdot tätä spessua, ja joo, laittakaa tykkäystä, niin saatte tota, jos haluatte tota majavideoita vielä. Joo. Missä kaikki olet asunut ja mikä 1K-pestys? No kun joo, en mä tiedä, saanko mä ikinä 1K-ta, mutta onhan sitten jotain hienoa. Ja tehdään se ehdotatte. Missä kaikki olet asunut? Hollolassa, Lahdessa, Tampereella, Kangasalalla. Eikö jomaa Tampereella asunut, mutta Kangasalalla. Hollolassa, Lahdessa, Hämeenkoskella. En mä kai muualla. Hyvä video. No kiitoksia. Milloin alat editoimaan? No, kyllähän me joitain videoita editoin. Minkä ikäinen oot? Mä oon 17. Täytän 18 tänä vuonna. Heinäkuussa 17. päivä. Onko se lemmikkiä? Mulla on yksi kissa ja sitten mun siskolla on kane. Jos voittaisit lotossa, niin mitä tekisit niillä rahoilla? Varmaan lahjoittaisin hyvän tekevyys ja ostaisin tälle taloja ja autoja. Joo. Mikä on sun tavoite YouTube-uralle? Ihan semmonen asia, että varmaan tavoite on se, että mä vaan voisin tehdä muutamalle ihmiselle videoita ja mun ihmiset tykkäis niistä. Se on ehkä mun tavoite. Mitä haluaisit olla isona? Varmaan tarkoittaa sitä, en mä tiedä. Sen mä oikeesti. Mikä on paras energiajuoma? Toi on vaikea, koska energiat on hyviä. Kyllä mun täytyy sanoa Megaforce, se on ykkönen. Teetkö tänään striimiä? No en tiedä, kun tuo on tullut 4 tuntia sitten. Mä oon tehnyt tänään striimiä tänään, kun mä kuvaan tätä videoa. Onks Jay Jampsi kuuma, eli jäy jämpsy? Jaa, paha sanoa. Mikä setup? Mulla löytyy setup-esittelyvideo. Jos haluatte uudistetuksi setup-videon, niin laittakaa heti tykkäysvideon. Onko sulla koira? Mulla ei ole koira. Mulla on kissa, niin kuin mä sanoin tuossa alussa. Mikä on sun lempiväri? Kyllä mä sanoisin, että punainen tai musta. Eikä siinä hei. Iso kiitos, kun katsoit videon. Näemme taas seuraavassa videossa. Kiitos kaikille, ketkä laittoi kysymyksiä. Ja kommentoikaa tähänkin alle jotain kivaa. Eikä siinä. Marjas.